Tapio Korjus on huippu-urheilun muutosryhmän jäsen. Mitä tekee huippu-urheilun muutosryhmä? No ihan yksinkertaisesti sanottuna meidän tehtävä on nostaa suomalaisen huippu-urheilun arvostusta ja menestystä. Mitä te teette puhtaan urheilun eteen? No totta kai siis suomalaisen urheilun nykymeno perustuu vahvalle eettiselle koodille ja se on yksiselitteinen asia ja meidän työkin perustuu koko ajan siihen, että kaikki urheilussa tapahtuva on eettisesti perusteltua ja vahvaa ja myöskin siinä urheilijan polun eri vaiheissa tämän puhtaan urheilun edistäminen ja usko luominen siihen, että puhtaalla, rehellisellä, avoimella urheilulla pystytään myöskin maailmanluokan tuloksiin, niin sen uskon vahvistaminen, niin uskon, että se sataa niin kuin tähän omaan laariin sekä urheilun kansallisessa arvostuksessa että myöskin sitten urheilijoiden uskossa siihen työhön. Ja onhan se jo nähty, että kyllä tuloksia pystytään tekemään. Kiinni jääneet doping, ihmiset saa paljon palstatilaa, niin miten saataisiin puhtaat urheilijat esille enemmän? Ehkä urheilijat itsekin voisi tuoda esille niin kuin näitä seikkoja omissa blogeissaan ja omilla sivuillaan ja myöskin kertomalla siitä, että kuinka paljon heitä on testattu kertomalla siitä, että harjoittelu on kovaa ja huipulle tähdätään ja se on mahdollista, että olen onnistunut tekemään harjoittelun puhtaalta pohjalta ja nousemaan tänne urheiluun, että katsokaa tuloksia. Ja tervetuloa 24 tuntia vuorokaudessa testaamaan, että se on hienoa, että testataan ja sitä pitäisi lisätä ja näin poispäin. Että se niin kuin viestintä voisi olla niin kuin se viesti tuonne lapsille ja nuorille, jotka lähtee mukaan innoissaan tähän urheilijauralle, niin voisivat myöskin uskoa siihen, että tätä tietä voi päästä huipulle ja se on mahdollista. Että kyllä urheilijoiden esimerkki, mä luulen, että se on kuitenkin kaikkein vahvin tämä urheilijoiden oma esimerkki.